No, onko rillit kuvissa? Sitähän sä kysyit. Hyvä. Oikein siunattua pääsiäistä, rakkaat seurakuntalaiset. Se on Usko Evertti Luttinen, tuttavallisemmin Usko Evlut. Täältä Sorvankylästä hei. Ja tämä on Sorvankylän Pikkasen kappelin ja Usko Evertin pääsiäissaarna teille kaikille. Sitähän sä kysyit. Niin, rakkaat seurakuntalaiset. Näinä aikoina on kuitenkin syytä muistaa, että tämä korona. Korona on kuitenkin vain yksi tuttu virus. Pahoittelut nämä. Nyt vähän pappia hekotuttaa. Saattaa johtua siitä, että mä viittasin just tuttuun. Mutta niin, ennen tätä saarnaa, niin tuli tämmöinen suojakehotus, että olisi turvallista vetää naamaan naamarit. Ja mä varmaan käsitin tämän asian vähän väärin. Mä en yleensä aina sylje, mutta nyt mä menin nielasemaan. Sattui pikku lapsus tuolla sakastissa, kun oli tarjolla semmoista oikein hyvää ruskapunkkua. Semmoinen viimeinen tuttu, siinä on kukaan vaakunaa vitu, viikunaa ja vatu vattua. Sitähän sä kysyit. Ja siitä tämä levoton tunnelma nyt varmaan johtuu täällä näin. Ihan totta, niin näinä, niin se on muuten tosi hyvä punaviinipunkku. Mä suosittelen sitä voi nauttia vaikka lampaan kanssa, jos vaimo ei ole kotona. No niin, asiaan. On hyvä, että näinä vaikeina aikoina noudatetaan ohjeita, näitä hallituksen ohjeita. Pakko myöntää, että Sorvankylänkin kunnanhallituksen hallituskuluissa, niin se on rutosti hinkkaamista. No, se siitä. Mutta noudatetaan kuitenkin näitä ohjeita ja pidättäydytään. Ja sen takia mäkin kävin ennen tätä filmaustani tuolla sakastin puolella vetämässä käteen. Nämä hanskat, eli mulla on täällä tämmöiset suojakumit. Hyvä. Moni onkin nyt tiedustellut, että miten Usko Evertti nyt sitten saa aikansa kulumaan täällä Sorvankylässä. Ja mä oon täällä vähän somistellut. Mä oon pikkasen pääsiäisen kunniaksi niin asetellut kukkaa. Ja mä laitoin taulun seinälle. Tuolla on tuommoinen taulu. Siinä on tuommoinen kuvassa tuommoinen rusoposkinen inkkari. Ja toki monia tärkeitä tilaisuuksia on peruuntunut. Kuten esimerkiksi Hattulan virtausjuhlat peruuntui, mutta mä oon pyrkinyt pitämään kunnosta huolta. Mä olen käynyt tuolla Sorvankylän jumppaseurassa Lärvän kytinässä. Ja siellä me aina hikoillaan senttien kanssa, mutta muistetaan kuitenkin noudattaa turvaväliä. Meni joku karva tonne, kun mulla on täällä semmoinen kissa pyörii. Se on varsinainen karvankyntäjä. No niin, mutta mennään kuitenkin päivän epistolaan, kun mä oon tätä kirjoittanut nenänpään musteessa koko viime yön. Niin pääsiäinen. Sehän on kirkollinen pyhä, mutta siihen liittyy aika paljon kaikkea pakanallisuutta. Mähän tykkään pakanoista, jos oikein semmoista kireistä pakanoista tykkäänkin, kuulkaa, melkein yhtä paljon kuin mustasta kenialaisesta kahvista. Oikein mukitolkulla tulee juottua tuommoinen pikkainen kahvi tuohon väliin, missä sopii. Sitähän sä kysyit. Mutta pääsiäinen, koska siihen liittyy tätä pakanallisuutta, silloin kaikki tutut virpoo ja trullit kuiskii. Niin mäkin oon päättänyt, kuulkaa, vähän taikoa teidän iloksi. Sitähän sä kysyit. Ja nyt mä tuun laittamaan tämmöiseen kankaan tähän kameran eteen. Ja mä sytytän tämän kankaan palaamaan. Ja kun tää kankas on palannut, niin Usko Evertti onkin hävinnyt täältä. Mä teen niin sanotun katoamistempun. Oho, viini potkii. Älkää pelätkö, Usko ei joudu kadotukseen. Mä oikeesti menen vaan tuohon viereiseen huoneeseen. Ja tästä se lähtee.
Näin, nyt mä otan kynttilän ja nyt mä sitten sytytän tämän paperin. Noin! Varjele, mitä mun... Silmät! Tätä mun ei pitänyt näyttääkään, mutta ei tässä ole kuulkaa mitään pahaa. Sitähän sä kysyt. Jos me muistellaan vaikka niin 2000 vuotta sitten, niin Jeeveli itse siellä Getsemaanissa, niin hän oli maailmanhistorian ensimmäinen ristiin pukeutuja. No nyt mä lopetan, kun mulla on niin jutut viistossa. Hyvää pääsiäistä!